Mulla oli tosiaan aiheena tuo RAI-tieto osana hoitotyötä ja käytännössä hoitotyöhön liittyy aina tuo hoitotyön prosessi ja tässä se on tuo RAI-arviointiprosessi. Ja ensimmäisenä siinä on tietenkin tuo alkukartoitus, joka me tehdään sieltä, mä otan tuon seuraavan sivun tuolta, niin alkukartoitus ja tiedon kerääminen. Ja käytännössähän se alkaa, kun uusi asiakas tulee, niin sillä, että meillä on esitieto hänen tulosta sieltä. Ja sitten me katsellaan niitä hänen dokumentteja sieltä. Ja riippumatta tietenkin siitä, että onko ensimmäinen, toinen vai kolmas arviointi, niin aina meille kuuluu kuitenkin se dokumenttien läpikäynti ja katsominen sen arviointijakson aikana. Ja Oulussa meillä on käytössä tuo potilas-EFICA-tieto tai potilastietojärjestelmä, niin sehän se on sitten se, mihin meillä ne kirjaukset menee. No, asiakkaalla voi olla myöskin aikaisempi hoitosuunnitelma ja niitä lääkäriepikriisejä ja erilaisia laboratoriotuloksia, mistä me pystytään sitä taustatietoa saamaan. Sitten me ollaan puhuttu paljon tuosta asiakkaan osallisuudesta ja mukana olosta, niin käytännössä asiakas on aina mukana jollakin tavalla. Ja niin tuossa Main esityksessä oli, että silloin kun se CPS on yli 5, niin silloin voidaan käytännössä olettaa, että asiakas ei ehkä itse niin kuin kykene kertomaan ja osallistumaan välttämättä siihen arviointiin tiedon tuottajana ja niiden omien elämän tietojen kertojana. Mutta käytännössä silloinhan meillä on monesti myöskin se omainen siinä tukena ja hältä on mahdollisuus saada sitä tietoa. Meilläkään tuolla, mä olen tuolta laitospuolelta, niin meillä harvoin omainen tai asiakas on käytännössä tekemässä sitä toimintakykyarviota sillain koneella vieressä, vaan kyllä me tietojen keruu tapahtuu sillain, että me kysellään, me täytetään elämänkulkulomaketta tai niin kuin täällä oli se puu, elämän puu, niin meillä on semmoinen yksi malli, semmoinen hirsinen talon seinä, jossa on ikkuna, tai sitten meillä on virikekukka aikanaan oli sillä nimellä, mutta että kuitenkin sitä elämähistorian tietoa kerätään aika lailla. No, sitten se osallisuus. Nyt tuolla arvioinnissahan on, jos mä nyt oikein muistan, niin kotihoidon HC:llä tuolla osassa A tietoja arvioinnista ja sitten tuolla laitoshoidon puolella on tuo osa R, jossa kysytään sitä asiakkaan osallisuutta, omaisen osallisuutta tai jonkun muun tärkeän henkilön. Ja kotihoidon arvioinnissa kysytään vielä sitä, onko siinä ollut hoitotyöntekijä mukana tai arvioija mukana. Niin sieltä, ja sitten se tässä niin kuin on Oulun kohdalla, niin kuin nähtiin noita, että toisissa paikoissa asiakas ja omainen on paremmin mukana ja toisissa vähän heikommin, niin kyllä me Oulussa ollaan vielä sillä asteella, että kovasti pitää kehittää sitä asiakkaan mukana olua. Ja miettiä, että sielläkin, kun se laitoshoidon puolella arviointi lukitaan, niin se onko ihan niitä viimeisimpiä kysymyksiä siinä vaiheessa, niin tuleeko ajateltua, että onko se asiakas ollut siinä vai ei. Mutta jostakin me ollaan saatu kaikki se hyödyllinen tieto, joko kysymällä tai havainnoimalla. No, mikä sitten hyvä tiedon lähde on, niin on myöskin se, meidän oma tiimi, ne meidän omat työkaverit siellä arviointijaksolla. Ja nyt on tosiaan sitä arviointijaksoa, on erilaisia tapoja laittaa niitä arviointijaksoja, joissakin paikoissa se on päivyryissä yllällä tai jotenkin muuten ilmasto, että nyt on alkanut tämä arviointijakso, että jokainen hoitaja tietää silloin kiinnittää niihin määrättyihin asioihin huomiota.
No yksi, nyt kun meillä on täällä Oulussa tämä web-versio ja meillä on RAIn käyttökieltokatko suoraan sanottuna tuonne toukokuun loppuun, niin meillä oli tuolla meidän yhdessä yksikössä puhetta siitä, että pitäisi tehdä asiakkaalle uusi arviointi, niin sekin on mahdollista, että se tulostetaan tosiaan paperisena se MDS-lomake sinne pöydälle ja lähdetään niin kuin sitä, että jokaisella hoitajalla on mahdollisuus sitä arviointia käydä läpi ja miettiä niitä kysymyksiä, tärkeitä ja kriittisiä kohtia siitä. No, mikä muu kuin se oma hoitaja ja se tiimin työpari, niin on nämä muut asiantuntijat, eli fysio- ja toimintaterapeutit, puheterapeutit, joiden kanssa me voidaan moniammatillisesti sitä työtä tehdä. Ja totta kai myöskin lääkärin kanssa keskustelu. Ja se on vaan sitten tietenkin haasteellista, jos osastolla hoitava lääkäri vaihtuu tihiään, niin hän on samanlainen sitten paperitieto kuin meilläkin. Mutta joskus on semmoinen hyvä tuuri, että on pitemmän aikaa samaa lääkäriä. Ja nyt sitten tosiaan tuossa sitä, kun tarkkaillaan asiakkaan toimintakykyä ja suoriutumista ympäri vuorokauden, niin myöskin meidän pitäisi koko ajan tarkkailla sitä kuntoutumista, sitä omaa toimista, että missä asioissa hän suoriutuu itsenäisesti ja missä tarvii henkilökunnan apua ja mitä asiakas voi tehdä itse semmoista, jota hän ei tosiaan nyt tee. Eli se arviointi olisi siellä koko ajan käynnissä. No ihan oman niin kuin osaamisen selkeyttämiseksi, niin tässä on nyt kaksi tämmöistä diaa, missä näkyy, että miten se kotihoidon niin kuin arviointiprosessi etenee tuolta, kun me täytetään se MDS-lomake ja sitten tulee nämä lukitusta arvioinnista, niin saadaan sitten nämä mittarit ja sitten mittareista tulee nämä herätteet, eli käpsit. Ja sitten samanlainen on käytännössä nyt sitten täältä laitoshoidon puolelta. Se, miten nämä kaksi arviointia niin kuin minusta suurimmaksi osaksi eros, kun mä en ole oikein tehnyt tätä kotihoidon arviointia, niin täällä on just nämä IADL-toiminnat ja sitten täällä on nämä MAPLET-palvelutarpeen arvioinnit. Ja sitten muuten aika lailla tämä on samanlainen ja loppuun voi tehdä nuo psykiatriset lisäkysymykset ja tuon. Ja ravitsemusarviointihan meillä on molemmilla käytössä. Mutta sitten taas, kun ajatellaan että mikä täällä niin kuin laitoshoidon puolella on, niin näkyy selkeämmin tuolla mittereissä ehkä tuo, että se kuntoutumista edistävä hoitotyö, eli se hoitajan antama kuntoutus. Eli meillä se on jotakin semmoista, tai että meillä se perustuu enemmän siihen toimintakyvyn arvioon ja siihen, että miten me kuntoutetaan ihmistä siellä meidän yksikössä, kun se sitten taas täällä kotihoidossa perustuu aika pitkälle siihen arkikuntoutukseen ja siihen toimintakyvyn säilyttämiseen ja samalla tavalla parantamiseen. No sitten kun nämä on tosiaan, niin nuo MDS-arviointi on tehty ja lukittu, sieltä nämä mittaritiedot tulee meille ja nythän sitten Oulussakin on kovasti ohjattu auki kirjoittamaan siellä arvioinnin aikana jo tuolla lomakkeella, että me saadaan kattavasti tuo mittaritieto esille. Ja sen jälkeen sitten mittareiden sisällöstä tulee, tai noita herätteitä, jotka sitten vielä niin kuin tarkempaa tietoa antaa meille niistä. Kotihoidon puolella on käpsit ja laitoshoidon puolella on räpsit. Ja ne on hoitotyön niin kuin apuväline. Ja räpsit ja käpsit ohjaa esille tulleiden ongelma-alueiden arvioinnissa tai arvioinnin eteenpäin viemisessä siinä meitä. Ja sieltä sitten tulee sitä tietoa, että mihin pitäisi puuttua, miksi pitäisi puuttua ja miten pitäisi puuttua. Nämä muutamat diat on tässä Rauhan luennosta meille tuolla koulutuksessa, niin Rauhan nimikin siellä vilahtelee. No niin, eli kotihoidon käpsit on lyhyt selvitys, joka kuvailee kunkin käpsin päämääriä.
Ja tunnistimet on arvioinnissa ne muuttujat, jotka näkyvät tietokoneohjelmassa asiakkaan mahdollisina ongelmina, voimavaroina ja tarpeina. Ja sitten tosiaan niillä käpseillä määritellään niitä keskeisiä käsitteitä. Ja sitten tuo CAPSien ohjeisto auttaa meitä hoitajia määrittelemään, onko kyseinen CAPS osa-alue merkityksellinen. Ja tarkastelemalla niitä asioita perinpohjasti saadaan sitten se ongelma ydin selvitettyä ja kyetään suunnittelemaan tarvittavat hoitotyön menetelmät. No, mitäs ne RAPSit sitten kertoo tuolla laitoshoidon puolella? Samalla tavalla se on ongelman selostus. Selostusongelmasta kuvailee usein keskeisiä päämääriä. Ja ne tunnistimet, mulla on täällä vähän rivit näköjään hyppinyt, tulee tunnistimet, niin tunnistavat yhden tai useamman arvioinnin muuttuja, joka kertoo asiakkaan mahdollisesta ongelmasta, tarpeista ja vahvuuksista. Sitten siellä tulee se ohjeisto ja käytännössä vielä toi yhteenveto, joka muodostuu kahdesta osiosta aina. No, nyt sitten, miten meillä näkyy tuolla, että kun me ollaan tehty se hoitotyön tai tuo arviointi ja lukittu, niin me päästään tähän meidän hoitosuunnitelma-osioon. Eli meillä on käytännössä nyt sitten siellä itse siellä arviointijärjestelmässä on jo tämä hoitosuunnitelma-osio. Ja nyt kun se arviointi on lukittu, niin me saadaan nuo asiakkaista tulevat mittaritiedot aika selkeästi esille, samoin kuin ne CAPSit ja RAPSit. Tämä on nyt tuolta meidän niin kuin laitoshoidon raista, mutta tuolla kotihoidossahan on kutakuinkin samanlainen hoitosuunnitelma pohja, mutta sitten ne määrätyt mittaritiedot on eri. Ja sitten tässä on vielä vähän kertausta tuosta, että RAI-arviointi on suoritettu tosiaan silloin loppuun ja lukittu, niin sillä antaa näitä erilaisia mittarituloksia ja tunnuslukuja henkilön toimintakyvystä, terveydentilasta ja mahdollista henkilö- ja asuinympäristöön liittyvistä riskitekijöistä ynnä muista. Ja sitten nämä herätteet niin ilmoittaa aktivoidusta CAPSeista ja RAPSeista ja kertoo niitä asiakkaan voimavaroja, asiakkaan ongelma-alueita ja riskitekijöiden tunnistimia. No, nyt tosiaan sitten, kun me aletaan tekemään sitä hoitosuunnitelmaa, ja me ollaan noita mittareita tuolta auvottu ja CAPSeja tarkennettu ja kirjoitettu auki, niin käytännössä se meidän hoitosuunnitelma pitäisi perustua aina sen asiakkaan niin kuin niihin tavoitteisiin. Ja ne tavoitteet tulee nyt sitten täältä kuntoutumis- ja voimavarakartoituksen näkökulmasta. Eli pääluokka on se runsaasti kuntoutumis- ja toimintakyvyn ylläpidon voimavaroja, jossa asiakkaalla, asukkaalla on tavoitteena se toimintakyvyn paranemisen tavoite ja keinot. Toisena pääluokkana on sitten tuo rajoitetusti kuntoutumisen ja toimintakyvyn ylläpidon varoja, jossa tavoitteena on se toimintakyvyn säilyttäminen ja sen mukaiset tavoitteet. Sitten pääluokka 3, jossa me voidaan puhua siitä, että ihmisillä asiakkaalla on niukasti tai erittäin niukasti kuntoutumisen ja toimintakyvyn ylläpidon voimavaroja, niin tavoitteena sielläkin kuitenkin on se toimintakyvyn säilyttäminen ja tavoite ja keinot sille, mutta että lähinnä se sitten siellä elämän loppuvaiheessa perustuu siihen hyvään perushoitoon, ravitsemus, kivun ja asentohoitoon. Ja nyt niin kuin Oulussa tulosten perusteella voi kyllä sanoa, että meillä on vielä kehittymisen varaa siinä, että ne tavoitteet asetettaisiin sinne, että asiakkaalla on se kuntoutumisen tavoite, eikä se, että me täällä voimavarapääluokassa 1 kuitenkin niin ruvetaan säilyttämään niitä. Ja että me löydetään sieltä se voimavara ja se oma toimisuus ja kuntoutumisen mahdollisuus niin kotihoidossa kuin tuolla laitoshoidossakin.
No niin, tässä on sitten mulla oli tosiaan toi oma toiminen on tässä ensimmäisenä ja nyt mehän katsotaan sieltä MDS-lomakkeelta sitä kognitiota, fyysistä toimintakykyä ja arkisuoriutumista ja sosiaalista osallisuutta ja omaisten tukea ja ympäristön turvallisuutta ja myöskin niitä tietoja arvioinnista, miten se asiakas on osallinen. Nyt täällä on sekä nyt sitten HC:n että LTC:n näitä asioita, kun täällä on kuitenkin kummaltakin puolelta meillä ihmisiä, niin jos täällä on välillä on niinku käpsejä, seuraavassa on räpsejä, ja, niin ajatelkaa kuitenkin sillain tätä asiaa laajana kokonaisuutena. No nyt hoidon tarve, eli mittarit ja herätteet, ja sitten olen tuohon vielä laittanut ton, että nyt kun me puhutaan siitä, että asiakkaalla on hyvä kognitio ja sitten saattaa olla siellä fyysisen suoriutumisen vajetta eritasoisesti tai sitten, että tuolla esimerkiksi 1.4, niin siellä on edelleenkin kognitio hyvä, mutta sitten, että eritasoisesti on, että on heikentynyt, mutta sitten, että siellä on paljon fyysisen suoriutumisen vajetta, niin siitä huolimatta ne tavoitteet silloin, kun puhutaan tuosta pääluokka 1 voimavarakartoituksesta, niin ne tavoitteet aina pitäisi olla siellä tavoitteena parempaa. Kotihoidossa juttelin tuon Saarelan Sirpan kanssa, niin Sirpa sanoi, että kotihoidossa periaatteessa kenelläkään, tai että kaikilla pitäisi olla se tavoite parempaan. Ja tähän liittyy myöskin hyvin vahvasti se hoitajan usko sen asiakkaan kuntoutumiseen, myöskin se asiakkaan oma usko. Silloin kun on puhe tästä pääluokasta 1, niin meillä aina pitäisi olla myös hoitajan usko sen asiakkaan asukkaan kuntoutumiseen johonkin elämisen toiminnan osa-alueella. Täällä pääluokka 2, niin kyllä meillä sielläkin on vielä sitä uskoa, ja on sitä uskoa ollut joskus tuolla 3. Ja kyllä niin kuin on käynyt niinkin hienosti, että sieltä on niin kuin jo tuolta niin sanotusta elämän loppuvaiheen pääluokasta on henkilö niin kuin kuntoutunut ja on ihan tuonne niin kuin pääluokkaa 1 saakka saatu kuntoutettua hänen toimintakykyä, että mitkä ei ole semmoinen veteen piirretty viiva, etteikö näin voisi tapahtua. Mutta se, että hoitajan usko on oltava vähintään tuolla, koska sekin, että me hoitajina uskotaan, niin me myöskin toimitaan niin kuin tavoitteellisesti sitä päämäärää kohti paremmin minun mielestä. No niin, sitten yksi keino oli selvittää tätä kotihoidon raita. Mä hain sieltä mittariraportin. Tämä on niin kuin koko yksikön mittariraportista otettu 1 asiakkaan tiedot. Ja tämä on nyt HC-raportti. Te näettekin tuolla, että täällä on noita IADL-toimintoja, ja mitä ei ole sitten tuolla meidän laitoshoidossa, ja sitten on mapleja. Ja tämä on semmoinen ihan hyvä siellä yksikkötasolla omalta asiakkaalta katsoa, mutta tämä raportti on myöskin hyvä katsoa tiimitasolla ja sitten koko osastotasolla. Ja tämähän kertoo nyt, että kognitiossa tällä henkilöllä ei ole mitään suurempia ongelmia ja sitten nuo ADL-toiminnotkin on ihan niin nollilla vielä, eli on kotihoidon asiakkaasta, että kykenee liikkumaan ja käymään WC:ssä ja peseytyy. No sitten tuolla välinetoiminnoissa, niin siellä tuo pistemäärä on jo noussut tuonne 12, mutta sitten hän kuitenkin on vielä, voidaan sanoa, että on omatoiminen, mutta tarvii niin kuin avustamista jollakin osa-alueella. Painoindeksin, masennusta hänellä ei ole, painoindeksi on ihan tosi kohtalainen ja sitten kipuja on 2, joka on semmoinen arvo, että siihen kyllä varmasti niin kannattaa kiinnittää huomiota ja miettiä niitä keinoja. MAPLE kertoo palvelun tarpeesta ja tällä henkilöllä se palvelun tarve tuli siinä, niin kuin, että hän ei kyennyt enää valmistamaan ruokaa ja tarvi siinä niin kuin tukea ja apua.
Ja sinne en ihan varmaan muista, että mitä muutakin. Mutta sitten Sessi, terveydentilan vakaus on ykkönen, eli hänellä oli vakaa terveydentila ja sen kautta mahdollisuudet osallistua ja myöskin kuntoutua. Ja Rehabot, hänellä oli hoitajan usko myöskin siihen kuntoutumismahdollisuuteen. Kuuluu tuohon voimavarakartoituksessa pääluokka ykköseen, eli tavoitteet toimintakyvyn paranemiseen ja kuntoutumiseen on hyvinkin realistiset. Ja sitten mielenterveysraita hänelle ei ollut tehty. Nyt sitten äläkää säikähtäkö Dian paljoutta, katsotaan vain tästä ihan muutamia asioita. Eli täällä näkyy kognitio nollana, ADLH nollana ja sitten suoriutumiskyky on, eli hän tarvitsee vain valmisteluapua. No nyt miten se käpsiherätä sitten lähtee siitä liikkeelle? Niin yksilö saa ohjausta tai fyysistä apua muilta. Täällä on mä vähän punaisella laitellut, että mistä se lähti niin kuin sitten reagoimaan tuonne. Ja asiakas kykenee ymmärtämään, se oli hänen positiivinen niin kuin asia, eli hänellä on se kuntoutumisen mahdollisuus. Sitten omahoitaja ja asiakas itse uskoo siihen kuntoutumisen mahdollisuuteen. Tuolla on sitten, en ole CPS:ään sen kummemmin reagoinut, mutta että omatoimisuuden ylläpito, mitä hänelle tarkoittaa, niin on nimenomaan sitä kestävyyttä, niin kuin kestävyysharjoitteita lisää, liikelaajuuksien ylläpitoa, sitten että jos siellä on voiman puutetta, niin siihen niin kuin harjoitteita ja sitten kehon tasapainon harjoitteita ja kivun hallinta. No nyt tietenkin niin täytyy aina sitten miettiä, että mitkä ne on ne asiakkaan omat voimavarat, että hän pystyy tämmöisiä asioita tekemään. No tätäkään ei kannata säikähtää, kun täällä on nyt sitten näkyy nämä välinetoiminnot. Eli hänellä oli aterioiden valmistamisessa ongelmaa, sitten tämmöisessä tavallisessa kotitöissä ja sitten kulkuvälineiden käyttö. Eli tästä tuli nuo IADL-pisteet 12. Sieltä näille sitten niin kuin tuli herätteeksi CAPS-2, eli asioiden hoitamiseen liittyvät päivittäiset toiminnot. Eli hänellä oli kuntoutumisen mahdollisuutta tuolla, koska hän ymmärsi muita. Ja sitten täällä tulee taas nämä monet räpsit reagoi ristiin ja niistä nousee samoja asioita samalla niin kuin käpseistä. Että tämä on vähän semmoinen niin kuin ristiin menevä tämä käpsitaulukko, mutta että aina joku heräte saattaa toisen herätteen. No sitten tosiaan, että hän oli riippuvainen ruoan laitosta ja sitten asiakkaan onnistuminen ruoan laittoon oli kuitenkin mahdollista. Ja nyt sitten se, että miten sitä hoitosuunnitelmaa, tätä kuntoutumista mietitään, niin varmasti tuo kolmas kohta tuolta, että lähdetään katsomaan, että mitä mahdollisuuksia olisi lisätä sitä hänen omaa toimisuutta, että hän niin kuin kykenisi selviytyä siellä kotona. No täällä on sitten osallisuudesta tuo sosiaalinen toiminta, mutta mä varmaan puhun kohta niin paljon, että mä hyppelen tässä menneen näitä. Niin mä haluaisin nyt erityisesti nostaa sitten täältä, kun tuossa puhuttiin aika paljonkin Rita Oinässä ja edellisetkin puhujat tuossa, että meidän laitoshoidon niin kuin paikat tulee väheneen ja se kotikuntouttaminen niin kuin on se yksi asia, jota nyt sitten pitää kehittää. Niin nyt jos sieltä kotihoidon HC:ltä, mitä käyttää niin kuin, kotihoito plus sitten sitä käyttää kuntoutusosastot ja muut, niin tämmöinen käpsiko 4 laitoshoitoon joutumiseen uhka aktivoituu. Niin tämä on nyt niin kuin semmoinen herätä, jossa ehdottomasti pitäisi ruveta ottaa kantaa ja miettiä, että mitä tämän ihmisen eteen voidaan tehdä, että tätä niin kuin laitoshoitoon joutumisen uhkaa voidaan vähentää. No sitten seuraavana täällä tuleekin tämä kuntoutuja.
Ja samallain tuo hoitotyöarviointi etenee ja MDS-lomakkeen lukittamisen ja aukikirjaamisen jälkeen sieltä tulee nuo mittarit ja käpsit. Ja tässä edelleen molemmin, niin kuin olen laittanut nuo molemmat, että se riippuu siitä CPS-stä ja hierarkisesta ADL-stä, että mikä on se voimavarakuntoutuksen pääluokka. Täällä tuo jätetäänkin, eli nyt sitten se kuntoutuminen. Tämä on nyt sieltä laitoshoidon raista ja sitten tämä on myöskin screenerin kysymyksiä tai osittain. Screener menee niin kuin vähän molemmin. Siellä kysytään hoitajan kuntouttamaa hoitotyötä, oli teidän MDS-lomakkeissa. Niin katsoin niitä, niin siellä näytti olevan ihan samalla kuin täällä meidän laitoshoidon puolella. Eli sieltä arvioinnista nostetaan ylös se P-erityishoidot. Ja käytännössä se kertoo nyt sitä, että minkälaiset voimavarat meidän asiakkaalla on siellä vuoteessa liikkumisessa, siirtymisessä, syömisessä ja muissa asioissa. Ja käytännössä nyt sitten se, että käpsinä sieltä aktivoituu aina se RAPS-5 eli ADL-toiminnot sitten. No nyt sitten se, mitä me fysioterapeuttien ja tiimien kanssa moniammatillisesti tehdään, on tietenkin se asiakkaan parhaaksi ja hyväksi todettu kuntouttava, hoitajan antama kuntouttava hoitotyö. Ja nyt sitten se mittari, joka mittaa sitä, tai itse asiassa niin on tuo rehab, joka mittaa sitä 0-77 pisteen välillä. No se kertoo käytännössä nyt, että minkälaista kuntouttavaa hoitotyötä asiakkaan kanssa tehdään. Ja tuohan tarkoittaa sitä, että se 1-7 pistettä on 15 minuuttia. Loppuuko mulla aika? Apua. No niin, okei. Mä äkkiä sanon. No te pystytte sitten lukemaan täältä nämä ja noin. Mutta sitten, mikä on erittäin tärkeää se osallisuuden ja turvallisuuden osalta, on se liikkumista estävien välineiden käyttö, joka myöskin niin kuin on semmoinen asiakasta joskus, tai se on erittäin turvallinen joskus, mutta joskus se on myöskin semmoinen, joka aiheuttaa ahdistusta. Ja sitten terveydentilan vakaus on aina yksi tärkeistä. Tämän haluan näyttää. No, tuossa hoitajan antamassa kuntouttavassa hoitotyössä meillä on Oulussa paljonkin niin kuin mietitty ja tehty sitä, että miten me saataisiin sitä kehitettyä. Niin meillä on nyt Pasase Anne tuolla Merikosken hoivilla fysioterapeuttina. Ja käytännössä hän on sitten tämmöistä niin kuin mallia kehitellyt siihen meidän moniammatilliseen yhteistyöhön. Eli siinä vaiheessa, kun asiakas tulee yksikköön, avataan se RAI-arviointi, oma hoitaja aukaisee arvioinnin ja rupeaa tekemään ja ilmoittaa meidän fysioterapeutille, että tuleeko hän katsoa sitten meidän asiakasta sinne ja tekevät moniammatillisesti toimintakykyarvion. Tarvittaessa sitten konsultoidaan aina toimintaterapeuttia, puheterapeuttia tai mitä tämä asiakas sitten yksilöllisesti tarvitsee. No se G1-osio ja B3-osio tehdään moniammatillisesti ja sitten käytännössä se liikkuminen ja toiminta kuvataan voimavaralähtöisesti sinne. Ja hoitosuunnitelman harjoitteluohjelmalle sitten tehdään myöskin se suunnitelma sitä asiakkaan kuntoutumisesta ja arviointi tehdään sen mukaisesti. Ja nyt tuo moniammatillisen yhteistyön helpottamiseksi, kun fysioterapeutithan tekee arvioinnin sinne VYS-lehelle rakenteisen kirjaamisen puitteissa. Tämän sanon. Niin, nyt sitten Anne on rakennellut tämmöistä hienoa alustaa, että me voitaisiin käyttää tätä suoraan myöskin siellä meidän hoitotyössä. Eli siellä olisi se liikkumisen arvioinnin osio, sitten olisi tuo fyysisen suoriutumisen arvio ja fyysisen suoriutumisen seisoma- ja istumatasapaino. Sitten apuvälineet ja sitten, että se suunnitelma olisi sen kuntoluokan mukainen ja hoitajan antaman kuntoutuksen ja ylläpidän sisällön suositusten mukaan.
Lopukuma-aika. Ok. No, nämä tulee, yksi oli enää. Nämä tulee sitten sinne sivulle. Kiitoksia. Mä ajattelin, että tämä ei millään... Joo, mutta sen verran on aina, että kiitos Elisa, ja, että jos on kysymystä tai tarkennusta, että mitä haluaa Elisalta kysyä, niin nyt olisi se mahdollisuus. Joo. Semmoinen mulla jäi, mä käytän taas tilaisuutta. Se, että kun siinä tuli se, että sä nostit siinä jossakin alkuvaiheessa sen, että tämä asiakkaan hoitosuunnitelma perustuu tähän asiakkaan tavoitteisiin. Mm. Ja sitten sä toit tavoitteet näihin kuntoutumisiin, tai ne pitää olla niitä kuntoutumisen tavoitteita. Ja sitten se, kun siinä oli ne kolme eri kohtaa, ja sä toit sitä, että niinku käytännön, niinku, mikä nyt on se näkemys, niin aika lailla menee siihen kolmoseen. Niin mistä sä ajattelet, että jos teillä on kuitenkin tämä ollut jonkun aikaa teillä Oulussa niin kuin tämä malli käytös, eikö vaan? Että mikä siinä on sitten, että mistä se voisi johtua, että jos te näette, että siellä varmaan menisi niin kuin siihen ykköseen ja tähän kakkoseen vissiin enempi, niin miksi ne sitten menee tänne kolmoseen? Tai itse asiassa ne tavoitteet, tai tuo... Käytännössä meillä on niin kuin sen, että jos tilastollisesti katsotaan, niin meillä kuuluu 1/3 asiakkaista kuntoluokkaan tai pääluokkaan 1, 1/3 suurimpien pääluokkaan 2 ja 1/3 sinne pääluokkaan 3. Mutta tämä, että me ollaan perinteisesti osattu tehdä näille niin kuin niissä meidän vuodepotilaille todella hyviä ja antoisia hoitosuunnitelmia, niin mä luulen, että me ollaan vielä jotenkin siinä niin kuin vähän kiinni, että me ei olla päästy irti siitä ja ei edelleenkään. Niin, mutta että täytyy sanoa, että kyllä tosi hienosti myöskin tuonne osataan ne kuntoutumisen tavoitteet laittaa, mutta tilastollisesti niitä laitetaan eniten tuohon niin kuin toimintakyvyn säilyttämiseen. Eli niin kuin siinä on se, että tämä niin kuin jatkuu, että se, kun tehdään, lähdetään tekemään sitä kehittämistyöstä ja sovitaan, että näin lähdetään tekemään, niin se on aika semmoista pitkäjänteistä työtä niin, että ennen kuin se lähtee olemaan se tapa toimia. On, joo, näin. No, kiitos Elisa.